Rakas tervehdys ja tervetuloa jälleen tänne Fillaripäiväkirjan Fillarikellariin. Tuossa säätila vähän täällä Etelä-Suomessa muuttui ja mä vähän arvelinkin, kun se tonne nollaan tippuu ja sitten pakasta, että liukasta tulee, mutta se konkretisoitui tuossa, kun kävi aamulla koirankaan lenkillä, niin kaikki paikat aivan peiliäässä. Niin nyt on korkea aika alkaa vaihtaa nastarengasta. Mä heitän Suomi-Tyresin piikkisijat tuohon Spectraloniin ja sittenkin vielä tuohon Dudeen heitetään nämä nastat myöskin alle 45 Northin. Niin käydään tällä videolla vähän läpi semmosia vinkkejä, niksejä, miten sä helposti saat noi kumit vanteelle heitettyä. Pitemmittä puhetta. Aletaan hommiin. Ja aletaan hommiin tosta. Napataan siitä noin renkaat irti, niin päästään hommiin. Näin. Siinä olisi renkaat irrotettuna. Ja lähdetään varmaan niin kuin siitä, mitä varusteita ja tarvikkeita sä tarvit, kun sä alat niin kuin kumeja vaihtamaan. Et hirveästi mitään. Kannattaa ottaa rätti, että putsaa noi kaikki vanteet ja kumit sitten ja myöskin sisurit. Ja siinä tarkoituksessa riittää toi pelkkä rätti. Kostea rätti, ei kannata mitään pesuaineita sinne laittaa. Mutta ajoittain varsinkin noi piikkisijat ja nastarenkaat voi olla tosi tiukkoja nostaa sinne vanteelle. Niin joku saippua vesi on hyvä olla siinä. Joku semmonen, mikä niinku kuivuu sitten iteksiään sinne. Ja niiden lisäksi rengasrautoja. Itse otan niitä varmuuden vuoksi niin kuin ihan tälleen niin kuin reippaasti. 4 kappaletta on hyvä. Niin ei tarvii niin kuin väkisin alkaa runnoa sitä sieltä niin kuin vetämään irti, vaan niin kuin voi saada niin kuin monesta kohtaa sen renkaan nostettua sen vanteen yli, niin se lähtee silloin paljon helpommin sieltä pois. Ja näissä kannattaa ottaa huomioon, että ei osta mitään rimpuloita rengasrautoja, vaan niin kuin tukevia jämäköitä. Ja Park-tuulillakin on tämmöisiä ihan niin kuin metallisia. Et toki on niin kuin muovipäällyste, mutta on metalli, niin tämä ei ainakaan niin kuin rapsahda katki. Yes. Mutta, ja meinasin siitä tosissaan yksi unohtua, niin pumppu on hyvä olla. Nyt mulla on eka kertaa käytössä tämmöinen kompressiopumppu. Sys Plusin pumppu, niin testataan, nouseeko tällä kumivanteelle. Saadaanko me tällä niin kuin tonne pumpattuu 4 paarin paineet, että toi niin kuin nousisi hyvin vanteelle. Mutta tämän lisäksi, jos ei sulla ole tämmöistä niin kuin kompressiopumppua tai kun on kompuraa, niin riittää tietenkin tämmöinen niin kuin iso pumppu sillä, että sä saat hyvin niin kuin sen paineen sinne renkaaseen laitettua. Jes, näillä vehkeillä lähtee tää homma käyntiin. Katsotaan. Lähdetään tosissaan siitä, että irrotetaan nämä vanhat kumit tästä pois ja lähdetään sitten nostaa uutta kumia vanteelle. Unohdin näistä renkaista vielä sanoa sen, että onkin vähän erilainen tämä Spectralonin rengaistus. Niin tässä on edessä 29 tuumainen ja takana 27 puolikas. Niin ota se huomioon, kun lähdet niin kuin piikkejä ostamaan renkaisiin. Ja nyt ettepäin. Dodi. Ja tulihan se heti sitten tuossa mieleen, että onhan tässä hyvä olla yksi toinenkin työkalu mukana, mikä helpottaa venttiilin poisottamista. Tässä on Presta-venttiili. Niin onnistuu tää pienillä niin kuin pihdeilläkin, mutta helposti sitten lähtee kierrettä tuossa naarmuttaa. Niin kannattaa hommata tämmönen venttiiliavain, niin tämän avulla on ton Presta-venttiilin irrottaminen ihan todella helppoa. Näin ikään. Ja homma etenee silleen, että niin kuin tää nyt lähtikin ihan todella helposti täältä niin kuin vanteen urasta tää rengas irti. Ei sen enempiä voimia siihen vaadittu. Niin sitten tää venttiilirengas täältä vaan irti.
niin tämä rengas näyttää nousevan tästä venttiilin kohdalta kaikista helpoiten niin kuin irti tuolta. Niin laitetaan vaan tonne. Otetaan tältä puolelta. Niin näette paremmin. Niin, tänne renkaan alle toi rengasrauta ja sitten sen saa tuossa koukulla kiinni tonne vanteelle. Ja sitten täältä seuraavan pinnan kohdalta uusi ja noin se pikkuhiljaa nousee sieltä. Noin, se nouseekin sieltä sitten itsestään. Näin. Rengasraudat vaan irti ja sitten käsillä loppuu. Ja tässä kohti, kun vaihdetaan koko rengas, niin mä tykkään ottaa tämän sisurin täältä pois. Niin ei sitten vaan missään kohti niin kuin vahingossa sitä tossa matkan varrella riko. Ja tää pitäisi tästä lähteä sitten vaan painamalla. Ja näinhän se lähti. Noin. Siinä meillä on otettuna kumi pois tuolta vanteelta, niin tässä kohti tää on hyvä putsata. Putsata tää vanne, ylimääräiset pölyt pois. Tätä hommaa ei kannata lähteä tekemään silloin, kun on tullut mutalenkiltä. Että semmoinen perus puhtaana pitoiselle pyörälle kannattaa olla niin kuin hoidettuna ennen kuin tähän hommaan lähtee. Ja sitten hyvin myös tää vannennauha täältä. Näin. Siinä olisi nyt puhdas vanne kauttaaltaan. Niin aletaan lyömään 29 tuuman piikkisikaa tähän eturenkaalle. Ja sehän homma lähtee siitä, että renkaissa on pyörimissuunta. Katsotaan mihin se on täällä merkattu. Tuolta. Näissä kumeissa on aina merkattu pyörimissuunta ja täältä se löytyy täältä renkaan kyljestä. Joten kiinnittäkää huomiota siihen, kummin päin sen renkaan laitatte. Se oikeaoppinen asennus auttaa siihen, että se rengas rullaa alustaa vasten sitten paremmin. Ja parhaiten sen suunnan löytää siinä, että laittaa niin kuin vanteen oikein päin. Eli tässä tapauksessa, että niin kuin levyjarru on vasemmalla kädellä, niin silloin kun tuon pyörimissuunnan laittaa samalle puolelle eturenkaan puolelta, niin se löytyy siitä. Renkaan logo ja sitten venttiilin kohta niin samaan paikkaan. Niin se on niin kuin semmoinen viimeistelty lopputulos sitten. Asennetaan silleen, että tämä toinen reuna nostetaan tästä kumista tänne vanteelle. Ja se tarvii pikkasen enemmän voimaa, mutta kun se on täällä keskiurassa, tää kumi, niin kyllä se tästä niin kuin renkaan sivusta painamalla pikkuhiljaa tänne lupsahtaa paikkaansa. Mutta se onkin jäykkä. Se onkin jäykkä ja mulla on vähän kehnompi tää työasento tässä. Niin onneksi meillä on nämä rengasraudat, koska sen kanssa kun laittaa sen tonne nätisti tonne vanteelle ton rengasraudan, niin tällä rengasraudalla kääntämällä sen saa sinne hyvä alku ja sitten käsin loppuun painamalla. Noin. Noin ikään meillä olisi siellä se kumi jo toisella puolen vanteella. Ja sen jälkeen laitetaan sinne se sisuskumi. Ja ennen kuin laitetaan sekään sinne, niin pyyhitään tästäkin ylimääräiset pölyt ja kumipöperöt pois. Näin. Tässä kohti voidaan laittaa tämä venttiili tänne takaisin. Noin.
sitten vaan laitetaan nätisti tää kumi tänne vanteelle ja katsotaan, ettei se vaan mene missään tapauksessa sinne kierteelle. Näin. Siellä se nyt on se sisuskumi. Ja muistakaa se, että tässä kohti sinne on hyvä laittaa pikkasen ilmaa tonne sisuskumiin, että se nousee tonne renkaan ulkopintaan kiinni. Itse aikoinaan, kun näitä hommia ekan kerran teki, niin tuhosin kyllä sisuskumia ihan huolella. Kun tässä kohti aloin niin kuin väkisin vääntää päällikumia paikalleen, niin se jää tosi helposti toi sisuskumi sitten sinne työkalun ja vanteen väliin ja reikiähän se sitten on saman tien täynnä. Eli pienet ilmat sinne. Noin. Ihan vaan sen verran, että se nousee ton yläreunaan kiinni. Ja sitten aletaan pikkuhiljaa laittamaan tätä kumia tänne vanteelle. Ja kannattaa alkaa se silleen niin kuin täältä about-venttiilin vastakkaiselta puolelta laittamaan. Ja pitää huolen silleen, että toi kumi on tuolla vanteen keskilinjassa kauttaaltaan. Jolloin se asettuu sinne tosi niin kuin hyvin. Niin tänne ei enää paljon jää tänne loppupäähän tätä puristettavaa. Ja tätä rengasta taaksepäin vetämällä tää pitäisi aika nätisti lopsahtaa paikkaansa. Tällä viisiin. Joo, se menikin sinne yllättävän kivuttomasti. Ja tässä kohti sitten hyvä huomioida se, että vielä tarkistaa, että se sisuskumi ei ole siellä missään välissä rullalla. Niin meillähän alkaisi melkein olemaan niin kuin rengas siinä valmis. Nyt se jännä kohta sitten. Mä tiedän, että on aika jämäkkä ja tiukka rengas nousemaan vanteelle. Niin mä voisin vähän laittaa saippua vettä tonne uraan. Ihan silleen snadisti. Ja sen jälkeen katsotaan, onko Sysplusin pikkukompurasta siihen, että se nostaisi 4 paaria painetta tänne renkaalle ja napsahtaisi sitten kumipaikkaansa. Pikkasen saippua vettä. Molemmin puolin. Ihan silleen niin kuin tosi snadisti. Noin. Tuleepahan samalla pestyy nyt toi vannekin kunnolla tässä. Ja sitten lyödään tänne vaan oikeat asetukset. Laitetaan se 4, niin sitten se ainakin napsahtaa kunnolla paikkaansa. Ja ruuvataan toi pumppu tuohon venttiiliin kiinni. Ja sitten vaan start. Tää tässä aika rauhakseen hyrrää. Aika rauhakseen hyrrää, niin antaa sen siinä hyrrää sitten. Puoli paaria vasta sisällä. Näissähän on renkaissa niin 3 paaria on maksimi. Mut katsotaan. Tässähän se selviää, että miten toi tonne loksahtaa paikkaansa.
Eihän tää nopeudeltaan niin sanottua tämmöistä autokompuraa voita. Mutta koonsa puolesta taitaa olla aikamoinen tehopaketti. Kohta 1,5 baaria meni. Ja silmämääräisesti aika hyvin on noussut vanteelle. Laitetaan vähän pikakelausta tässä kohtaa. Se olisi 2 baaria täynnä. Jatketaan. Kaksi ja puoli baaria laitettu ja kumi on noussut paikalle. Täällä renkaan sivussa kulkee tämmönen niin kuin merkkinauha. En tiedä mikä se oikea termi on, mutta siitä sä näet, että onko se vanne noussut paikalle. Se on joka puolelta symmetrinen. Noin. Siinä se olisi vaihettuna kumipaikkaansa. Ei se sen kummosempi projekti ole. Noin. Nyt kun ollaan saatu sitten rengas vanteelle ja ollaan katsottu, että venttiili on suorassa vannetta kohden. Että jos toi venttiili niin kuin kanittaa jompaan kumpaan suuntaan, niin silloin kannattaa vähän niin kuin aloittaa tämä homma alusta. Muuten se rikkoo sen sisuuskumin aika tehokkaasti, jos toi venttiili sattuu jäämään vinoon. Ja sen jälkeen tämä pikku venttiilimutteri tänne vanteeseen kiinni, niin se sitten takaa sen, että se pysyy paremmin paikassaan sitten ajossakin. Ja vielä venttiilihattu siihen. Noin. Siinä se olisi valmiina. Ei muuta kuin kovaa ajoa. Noin. Nyt olisi spektraalissa kumit paikallaan. Ja semmoisenhan mä unohdin ihan tuossa vallan sanoa. Eli nytten se tuli mieleen, kun nämä renkaat löin paikkaansa ja katselin, että hyvin mahtuu pyörimään. Tässä takana on 27,5 kertaa 26 ja sitten tuossa edessä rullaa toi 29 kertaa 2,8. Ja ihan mainiosti mahtuu renkaat pyörimään. En usko, että tulee mitään ongelmia. Ja nyt sen Duden kimppuun siis. Nyt olisi sitten Duden vuoro. Hei, muutama sana ennen kuin aletaan hommiin. Ensinnäkin noista kumeista, mitkä täällä on nyt, Bontragerit. Hieman oli epäileviä mielipiteitä silloin, kun tuommoisen tavallisen maastopyörän sisuskumi heitin tonne paksurenkaan sisään. Ja siellä se on kuulkaas 2 kesää ollut samat sisurit mun retkillä, eikä ole edes puhjennut kertaakaan. Eli se on kyllä niinku huomattavan hyvä parannus ajotuntumaan ja toki sitten niinku pyörän keveyteen on vaikuttanut paljon. Saanut tosi hyvin rullaamaan noi Perbecaatsin renkaat tuossa Dudessa. Jos sua kiinnostaa siis se video, missä sinä kerron niinku enemmän, niin katso se tuosta kortista. Ja sitten näihin Dillingereihin, 45 Northin Dillingereihin. Nämä mä oon itse nastottanut. Siinä meni tovi ja kämmenen sai pikkasen helläksi. Ja jos sua se video kiinnostaa, niin katso se sitten tosta kortista. Linkit noihin videoihin löydät myös tosta videon kuvauksesta. Jes. Mutta tää menee kans niin kuin sisuskumihommilla. Joten ei kai siinä sitten niin kuin sen kummempia, kun napataan taas renkaat irti Dudesta ja aletaan hommi. Noin. Siinä olisi renkaat irti. Ai, on ne vaan massiiviset ja mukava oloiset nämä Perbecaatsit.
Mutta nyt vähän jämäkämpää nappulaa sitten alle ja pitoa. Monella on ehkä semmoinen niin kuin käsitys ja harhaluulo, että kun on leveä rengas, niin se pitää tuolla jäällä. No, voin kertoa, ei pidä. Eli nastarenkaat, jos nyt, niin on korkea aika vaihtaa ne. Se on kyllä aikamoinen turvallisuustekijä tuolla, kun jäisillä teillä pistää polkiin. Ja toki niidenkin kanssa pitää olla varovainen, ettei ihan voi sillä tavalla, ettei ihan samalla tavalla siis voi kurvailla kuin kesäkelillä. Mutta kyllä ne vaan pirut tosi pitäviä on. Jotta pitemmittä puhetta, aletaan katsoa nyt sitten, että miten tämmöiseen renkaaseen vaihdetaan kumi. Eli tämähän nyt käytännössä on aivan sama homma kuin toi spektraali nakkikumin vaihto, mutta tää on astetta helpompi. On niin leveä toi vanne. Niin on niin leveä toi vanne, niin toi kumi siihen napsahtaa helposti paikkaansa. Ja tässä aika harvoin edes noita rengasrautoja tarvii ton kumin päälle laittamisessa, mutta katsotaan miten nyt käy. Tää onkin tiukasti täällä urassa. Tarvii vähän painaa enemmän. No niin, lähti se sieltä. Se on sen merkki, että se on napsahtanut hyvin vanteelle. Noin. Ja niin kuin sanoinkin, sen kun vaan sormet pikkasen tonne reuna alle, niin kumi nousee pois paikastaan. Ja täällä tää on Maxxiksen 27,5 kertaa 22 2,5 sisuskumi. Ihan tommonen perus maastopyörän sisuri. Mutta nyt talveksi mä laitan sinne niin ihan tämmösen oikein fättirenkaan sisurin. Älkää kysykö miksi. Noin. Nyt on vähän tullut pidettyä huonoa huolta Dude-vanteista, on vähän sottaset. Ja niin kuin toi sisäpintakin on aika pölyinen, niin tämä voisin vähän tässä näin niin kuin kuivapestä tämän renkaan tuolta sisältä ja myös sit vähän tosta ulkopuolelta. Pyyhkästä vähän niin kuin märällä rätillä. Mukavampi sitten asentaa puhdas rengas paikkaansa. Ja siitä pitää tosissaan pitää huolta, ettei sinne mene mitään niin kuin likaa tonne sisuskumiin ja vanteen väliin, koska se heikentää sit sitä renkaan kestävyyttä ihan merkittävästi. Ja saapahan tässä samalla levyjarrutkin putsattua. Noin, eiköhän se ole siinä. No sitten vaan rengasta auki ja katsomaan, että nämä on sisäpuolelta hyvinkin puhtaat. Ei tarvii sinne tehdä mitään. Mites täällä menee noin renkaan pyörimissuunnat? Tuolla edestä ja takaa edestä tohon suuntaan. Ja nyt kun on takarengas, niin tohon suuntaan. Taakse se tosissaan kannattaa laittaa niin kuin eri päin, koska silloin se nappulakuvio menee vähän niin kuin ei niin rullaavaan suuntaan, niin silloin se pitää paremmin siellä lumella. Olipas selkeästi sanottu. Rear tohon suuntaan. Ja tää menee ihan samalla lailla. Aha, otetaan toi
venttiilin kohta tonne lokolle. Noin. Sinne holahti se. Sitten sisuri. Itse vaan. Kunhan löytyy tuolta venttiilin paikka. Noin. Se meinaa aika herkkään lähteä tästä paksurenkaasta sit toi venttiili tonne sisälle, niin kannattaa laittaa jo toi venttiilimutteri tohon paikkaansa, niin se ei sitten karkaa siitä. Sitten asetellaan toi tonne nätisteen. Ja sitten sama homma. Ilmaa tonne sisuriin sen verran, että se aha, näin. Aloittelijan virhe, jäi avaamatta venttiili. Silloin sinne ei piru ilmaa mene. No. Tätä mä mietinkin paljon, että kun laittaa tähän paksurenkaaseen tällä kompuralla ilmaa, niin tästä saattaa tovi kestää. Mutta niin se kestäisi tuolla käsipumpullakin. Noin. Siinä on sen verran nyt ilmaa, että se on noussut pois tuosta vanteen syrjästä. Toi sisuri, ihan niin kuin tälleen vaan pikkasen, että tietää, että siellä on ilmaa. Niin sitten vaan nappautetaan kumipaikkaansa. Noin. Tää on niin kuin menee tosi helposti paikkaansa, niin kuin huomaatte. Ja vannekin pyörii siellä, tai siis kumikin pyörii vanteella niin herkästi. Niin tässä kannattaa laittaa tää jo venttiili pikkasen tiukemmalle, että se sitten pysyy paikassaan. Ja sitten vaan ilmaa täyttää. Joo, ehkä mä voisin tässäkin kohti tehdä sen, tuntui niin toimivalta toi saippualiuos, niin mä ruiskautan sen tänne renkaaseen, koska se helpottaa sitä niin kuin vanteelle nousua ihan huomattavasti. Molemmin puolin vaan ihan pienet ruiskaukset tonne niin kuin uraan. Tässä saattaakin nyt kestää tovi, kun tää pörrää ilmaa täyteen, niin pistetään pikakelauksella menemään, niin ei tarvii tätä hurinaa kuunnella. Joo, säikähdi ihan. Mietin, että eikö se nyt meinaa nousta. 1,36 baaria meni ilmaa ja se nasahti paikkaansa. Säikäyksen kerran. Se on jämtti niin. Noin. Helposti nousi siihenkin kumipaikalleen. Näin se olisi sitten
alkaisi olla niin kuin rengasprojekti liki valmis. Vielä vaihdan tuohon eturenkaaseen Dudeen nastat, niin sitten on niin kuin turvalliset pelit lopputalveksi siinä alla. Sitten keväällä vasta, kun on jäät lähtenyt teiltä, niin vaihdan kesärenkaat takaisin. Joo, miksi olen itse jättänyt näin myöhään renkaiden vaihdon, vähän niin kuin viime tippaan. Niin mä tykkään ajaa kyllä niin kuin noilla NS-kesärenkailla niin sitten niin kuin talvella, kun ei ole sitä jäätä. Että lumi itsessään ei ole liukasta. Mutta sitten nyt kun noi lämpötilat alkaa heittelee ylös alas, niin käy tosi niljakkaaksi noi tiet. Niin nyt on sitten vasta nastat alla. Yes. Toivottavasti hei tästä sulle muutama vinkki vinkeröine, kun alat kumeja renkaa siis vaihtelee. Yes. Ei muuta kuin turvallisia kilometrejä sinne. Niin palataan taas seuraavalla videolla. Muista toki, jos et ole Fillaripäiväkirjan kanavia vielä tilannut, niin pistähän tilaukseen. Kaikenlaista pyöräilyaiheista matskua täältä tuntuu irtoa. Yes. Loistavaa joulun aikaa sinne. Jännää. Se on moro.